Yo! Hi Kevin! Hi Kevin bro! Hyvä man! Tumee. Mamu love man, mamu love. Pakolaisten välistä rakkautta ei voi olla parempaa. Äsken oli nyyrikki. Oli kyllä sika siistiä päästä taas, tiettykö, avautuu. Oli hauska fiilis, erinomainen yleisö. Ja nyyrikki on siis semmonen paikka, missä mä testaan uusia juttuja. Mä menen siihen lavalle, jos mä avaan suunnin ja kaataan, mitä sieltä sylki tuo mukanaan. Tänään oli hyvä fiilis. Jälleen kerran kymmenkunta ihmistä. Ei voida ottaa enempää sinne koronarajoitusten takia. Joka kuun ensimmäinen ja kolmas tiistai tuossa paikassa tapahtuu. Jos kerran ostaa liput sinne, niin sit sillä saman lipulla saa tulla uudestaan ja uudestaan ja uudestaan. Kiitos, jos sä katsoo näitä videoita. Käy heittämässä kommentti, tykkää. Ja totta kai auttais tosi paljon, jos sä sit tilata sen meikäisen kanavan. Nyt te saatte nähdä koko keikan, kuulkaas. Hyvää iltaa kaikille, moi! Moi! Tervetuloa! Kiitos. Vittu mikä energia. Mä tykkään tästä. Kaikki vaan katsomaan, mitä helvettiä. Miksi me ollaan kaikki näin pienessä tilassa? Mitäs koronarajoitukset? Kuten näkyy, niin minä olen täällä kaukana, mutta te olette kaikki ihan vierekkäin. Tuolla on muuten maskeja, jos joku haluaa käyttää. Mä lupasin, että mä en vittuille kellekään, joka käyttää, enkä vittuille niille, jotka ei käytä. Mutta kyllä se on teidän omasta elämästä. Teette mitä haluatte. Mutta ennen kuin aloitetaan, niin mä oon ladannut juuri ennen tätä koronavilkun. Mä katson, onko täällä yhtään altistunutta. Katsotaan, onko. Ei oo ketään vielä, ei oo ketään. Yes! Ei tarvitse käyttää, me voidaan käydä, me ollaan kaikki ilman maskeja. Hei, tervetuloa tavoin siis nää Raudunlailla, mun nimi on Ali Ahakiri. Teille esiintyy tänään mun lisäksi Heikki Viljan sekä Jukka Liisson. Odotetaan kaikille kunnon aplodit tässä vaiheessa. Mut tulee hyvä ilta! Nää muutamia tuttuja täällä on jonkin verran myös ekakertalaisia. Missä meidän ekakertalaiset on kaikki kertaa, jotka eka kertaa täällä käsi ylös, mahtavaa, hei tervetuloa! Jos ette tiedä mihin te olette tullut, tämä on siis Naurulailla klubi, semmoinen paikka, missä me koomikot treenataan uusia juttuja. Ja sitten pointtina tässä on siis se, että kun kerran olette maksanut liput, niin pääsette samalla lipulla uudestaan. Niin usein kun tämä on sama reaktio aina kai. Joka kerta se, voi vittu. Jouduks mä tulee uudestaan? Joudutte, ei ole pakko. Mutta se olisi ihan kiva, jos tulisitte tänne uudestaan, koska täällä me testataan uusia juttuja ja oikeastaan pointtina on tässä siis se, että pääsette vähän niin kuin näkemään lähempänä siis se, miten tämä juttu niin kuin kehittyy. Mutta se on kiva, että olette täällä. Sä olit ekaa kertaa, eikö näin? Joo. Sä kysy, kuka sinä olet? Mä Elina. Elina, mahtava Elina. Ja mistä päin sä oot? Mä oon tosta naapuritalosta. Sä oot naapuritalosta? No ei, mutta se on kiva juttu. Mä tiedän, että missä on jatkunut. On kaikki tulossa Elina. Mitä Elina tekee työkseen? Älä sano, että sä oot koronatestaaja. No mä oon sitä koronavilkkua ollut kyllä tekemässä. Sä oot ollut koronavilkkua tekemässä? Joo. Oikeesti? Joo. Siistiä. Viestintää pelkästään, en sitä tietotekniikkaa. Niin, viestintää. Älä ymmärrä väärin, mutta ette onnistunut siinä kovinkaan. Porukka tuolla pelkää silleen, että ne tietää musta kaiken. Ne kirjoittaa Facebookissa siitä, että ne pelkää, että koronassa on tietoturvariskejä. Silleen, Facebook ottaa sut paljon enemmän. Mutta se on kiva. Oliko se, miten kauan sä oot tiennyt tästä koronavilkusta? No siis en mä oon tiennyt sitä kyllä enempää kuin tavallinen ihminen, mä oon Hesarista lukenut sen ekan kerran. Se Hesarista tuli ekan kerran? Sitten sen jälkeen sä olit silleen, että hei, haluatteko te viestintää sitten vastaamaan? Sit se itse asiassa on just näin, mutta tämä on vähän tietysti monimutkainen kertoo näin lyhyesti. Ei, mihin meillä on kiire? Ei meillä on mikään. Me ollaan täällä kuin kauan. Me kerron, toi on oikeasti hieno asia. Tää on niinku, mä en odottanut, että niinku, kun mä otan koronavilku esiin, täällä on joku ihminen, joka on siellä, mä oon muuten... mukana siinä. Tulee semmoinen olo, että koronavilkku on semmoinen valtion salaliitto, että sitten kun tuutte katsoa, että mitä kaikkea jos porukka alkoi puhua siitä, niin sitten puukotatte meitä. No, sanotaan näin, että saisit väärä henkilö siihen puukotta. Kai ne olisi lähettänyt joku vähän isomman tyyppinen. Joku olisi vähän uskottavampi puukottaja. Mutta sehän on kiva juttu, se on kiva juttu. Ja sä asut ihan tässä vieressä. Joo. Okei. Okay. Onko sulla koiria vai kissoja? Koiria. Koiria monta? Kaksi. Mikä rotisia koiria sulla? Tolleri ja sekarotune. Tolleri? Joo. Mikä näköinen se on? Novaskotian nouteja, semmonen ruskee. Tosi nätti. Ai Novaskotian, ai semmonen iso? Eiku, aika pieni. Niin Novaskotian nouteja? Niin, sori, joo. Ei, sori, mulla meni sekasi. Joo. Mut se on hieno. Miten vanhoja ne on? 10. Molemmat? Toinen on 5.
Kauhean vaikeita kysymyksiä. Mä kysyn sun koirista. Mä tykkään sitä. Hän on vastannut tietenkin niinku koronavilku viestinnästä, mut ei osaa vastata omista koiristaan mitään. Silleen, no koirat, oh fuck! Niitä on kaksi. Yksi on sekarotunen ja toinen on joku toinen. 50. Se on hienoa. Onko sun lapsia? Onko? On kolme lasta. Miten vanhoja he ovat? Hirveän vaikeita kysymyksiä oli. Ootko sinkku kenties vai? Kyllä mä olin sä oot ihan parisuhteessa, okei, se on ihan. Tiedätkö se toinen ihminen siinä, että sä oot täällä? Ei. Ei tiedä? Ei. Oh. Se on siellä vittu lasten ja koirien kanssa, tää yksi on lähtenyt. Mulla on ollut rankka viikko tää koronavilkun takia. Minä lähden nyt baariin. Mä arvostan sitä, mahtavaa. Se on hienoa. Tekin ootte ekaa kertaa, eikö näin? Kyllä. Joo, se on hienoa, mahtavaa. Mä jäämä näyttää sitä, että sulla on oma, tietsä, suplauta vuokraama. Onko sulla sellainen? Sulla on semmonen viva, tietsä, että sä heräät joka aamu, että sä pumppaat vaan suplauta. Sitten sä meet sinne silleen, hei, haluatteko sä suppailla? Voi mennä koirien kanssa. Se on hienoa. Mikä sun nimi on? Emra. Mikä? Emra. Joo. Sä olisit voinut keksiä minkä tahansa nimen. Mistä se tulee? Bosniasta. Ah, okei, mä oon bosnialainen. Siistiä. Ootko sä syntynyt Suomessa vai sieltä? Siellä syntynyt, joo. Ja sit sä tulit tänne? Valitettavasti. Ja mä oon niin valkoinen, että sä voit sanoa tolle. Suplautomies voi sanoa, että valitettavasti tulin tänne. Että mä en voi sanoa sitä oikeesti. Kaikki olisi mun kimpus saman tien. Mä tsekkasin, että tää koronavilkku näytti vähän vaarallisältä tuossa, kun mä olin näin päin. Se on hieno. Mitä vanha sä oot? 29. Et mä en näytä yhtään 29. Oikeesti, oot sä 29? Kyllä. Fuck! Sä näytät oikeesti jotain niinku 19. Yes. Siis ihan oikeesti. Mä en tiedä miltä nuoruuden lähtee, että sä käyt juomassa. Missä päin jääpä asuu? Rajakylässä. Itä-Helsinki. Ah, no sit mä ymmärrän sen, minkä takia sä sanot valitettavasti. So, mitä sä teet työksessä? Mä oon tietokonealalla. Sä oot tietokonealalla? Niin, tavalla, joo. Okei, oot säkin jollain tavalla tässä koronavilkus mukana? No, voi olla, en tiedä. Voi olla? Joo. Mitä vittua toi edes tarkoittaa? Nyt mä alkoi pelottaa oikeesti. Mitä helvettiä? Suplautomies, niin tiedätkö tää, te ootte 2000 suposta tulleet tänne saatana. Mulla on yks duunikaveri myös tuolla. Onks sun? Mikko on siellä? Okei. Ootte sitten niinku samasta firmasta? Duunikaveri. Okei. Siis raahasko Mikko sut tänne? Mun vanha naapuri. Joo. Me ollaan kato vanhoja naapureita. Joo. Tai siis me ei oltu niinku naapureita. Meidän lapset oli samassa päiväkodissa. Mut sitten he muutti Ouluun. Ja sit me muut, et me pysyttiin siinä. He pääs pois. Mut sit nyt Mikko tulee koko ajan takas. Vittu, se on aina täällä. Sit aina kun mä kysyisin, mitä sä täällä teet, se on silleen, että salaisuuksia valtiolle. Ja nyt teitä on ihan liikaa täällä, tällaisia valtion salaisuustyyppejä. Ootteko te kaikki samassa firmassa töissä? Ootteko itse? Ei. Se on hienoa. Miten te liitytte Mikkoon? Mikko on mun parhaan ystävän kanssa naimisissa. Mikko on sun parhaan ystävän kanssa naimisissa? No niin, sitä mä tiedän. Mä tiedän sitten, joo. Ja sit hän rahastui tänne myöskin. No, kuka sä oot? Mä oon Heidi, mä oon niinku kaverin kaveri. Se on kaverin kaveri. Vittu tää oikeesti, tää tartuntaketju tulee olemaan niin vaikee selvittää tän illan jälkeen. Itse asiassa aika helppo, nimittäin meillä on koronavilkku vastaava täällä vaan vielä. Se tietää meistä kaiken. Mut hei, tää siis naurulainoklubihan menee sillä tavalla niille, jotka on nyt ekaa kertaa täällä. Kuten sanoin, niin te voitte tulla samalla lipulla uudestaan. No pointtinahan täällä on siis se, että joka kerta täällä on vähän uusia tyyppejä. Yleensä mä toimin tällaisen niin kuin illan isäntänä, että mä vedän täällä alkupuoliskolla lyhyen setin ja sitten tokapuoliskolla mä sitten vedän sen kokonaan itse. Ja sitten mun lisäksi täällä aina esiintyy pari muutenkin tyyppiä. Tänään teillä esiintyy ekalla puoliskolla, kuten sanoin aikaisemmin, Jukka Lisson sekä Heikki Vilja. Joten pistää tää ekapuolisko käyntiin ja sitten toivotaan tervetulleeksi raikuvien aplodien saattelemana. Me illan ensimmäinen esiintyjä, Heikki Vilja, kunnon aplodit, jei! Kestää vähän aikaa, nyt tulee. Anteeksi, kesti näin kauan. Moi. Oota, mä laitan näin johonkin. Ai nyt sun kamera on tuossa. Kamera eteen niitä. Mihin vittu mä laitan? Tiedätkö, tää on vähän tyhjä klubi, eikä ole pöytää meille. Tämä ei ole tyhjä. Me ollaan loppuun myyty. Tadaa! Hei! Kiitos! Nyt aplodit mulle! Jee, onks kaikki paikalla? Onks joku vielä poissa? Paikalla, mutta ei läsnä. Läsnä, hyvä. Hei! Ja tervetuloa takaisin tauolta. Kiitos.
Hei, hyvä. Annetaan me Heikille ja Jukalle kunnaa pois. Heikki ja Jukka. Hieno tyyppiä. Kokeilivat. Mahtavaa. Kiva kuulitte. Te tulitte vähän niin kuin pikkasen myöhässä. Ei haittaa. Se on ihan fine. Ootte se ekakertalaisia? Ei. Sä olit viimekin kerralla? Oikeesti? Oliko sä mukana silloin? Ei. Ah, et ollut. Miksi et sä ollut viimeksi mukana? En mä tiedä. Ah. Se ei ottanut mua mukaan. Et kutsunut? Ah, sä olit sun siskonkaan. Nyt mä muistankin. Joo, niin. Nyt mä muistan. Sä istut tässä samassa paikassa, etkö istunutkin? Ei, sä istut siellä. Okei. Okay. Nyt siellä istuu suklautamies. Mä tykkään siitä. Se on, mistä vielä oli? Bosniasta? Bosniasta. Mietit, että sä tulet Bosniasta tänne ja sitten joku iranlainen vittuilee sinne siitä, että sä vuokraat suklautaa. Mä on vittu toi, että sä on toi jävä, että sä niinku Bosniassa niinku jävä tapettais, että sä ton näköisen. Ei ne salli ton näköisiä miehiä oikeesti heikkoja. Miks sä työkaa? Älkää työkaverit naurako tollasella. Se oli kauhea juttu. Mä oon pahoillani. Onko se mun heistä sun tyttöystävä? On hän. Hän on? Okei. Okay. Hän joka naurun kaikista eniten. Niin saatana mikä parisuhde teillä on. Se on hieno. Mitäs tyttöystävä tekee? Koskaan. Siis työkseen? Mitä sä teet työkseen? Työkseen. Sä oot farmaseutti? Oh shit! Siisti. Mitä sä farmaseuttaa? Teet sä ite lääkkeitä vai? En. Etkö? Ai vittu, voi siellä. Asiakaspalvelus. Mitä? Asiakaspalvelus. Ah, okei. Okay. Miksi sä voin vaan sanoa, että sä oot niinku apteekissa töissä? Minä olen farmaseutti. Sillä get the fuck out of here. Jo mä ymmärrän sen, mutta siis se, silti sä oot vaan sieltä, joka sanoo, että numero 37! Jahas. Siis joo, okei. Okay. Klamydia ei tartu reseptillä. No, mutta sä oot ihan oikein farmaseutti, ettei ole mikään semmonen niinku harjoittelija tai mitään sellaista. Joo, ihan oikein. Ihan oikein. Mä tykkään siitä, että vittu meillä on niinku, siis tää on ihan rikki tää vitu tuoli. Yksi juttu, mitä mä halusin elämässä, on siis, että vittu on tää niinku kunnolla, että tää niinku heiluu koko ajan. Ei se haittaa, jos mä kuolen, niin se on fine. Emme missanneet mitään, mutta kiva. Se on kiva, että tulitte nyt tänne. Jos ette vielä tiennyt, siis tuossa on suplautamies. Sitten on koronavilkusta vastaava viestintäihminen, jolla on kaksi koiraa. Mä tykkään siitä, että kaikki on niinku mukana tässä, niinku ihan kun mä oikeesti esittelen sitä. Ihan kun me oltais jotain vitun perheillallisella, jos porukkaan siihen, hei hauska tavata, me ollaan mitä me ollaan Käpylässä, niin just tällaisia vitun yhteisöjä mä vihaan. Että se on silleen, Käpylä kierrättää yhteisö. Niinku miksi? Niin, siellä tulee semmonen olo, kun aina kun mä, tiedätkö, kun mä mainostan tätä keikkaa, sit siellä tulee se, että Käpylä kierrättää, tai mikä tää on tähän Käpylä-ryhmään. Sit mä menen sinne, sit mä luen niitä keskustelua, mutta tekee myöhemmin vittu. Se kenellä on aikaa? Yksi tyyppi on laittanut, mä oon hävittänyt laturin tästä. Olisiko tää, siis kuka pyytää laturia jossain vitu Facebookissa? Ja se oli vielä joku Philipsin tällainen lady shaver. Se oli niinku hävittänyt sen lady shaverin ja sit niinku sen laturin. Ja sit se pyysi niinku Käpylän jollain ryhmässä niinku apua, että voisiko jo, onks jollain ylimääräinen. Niinku kenellä on ylimääräinen laturi? Ja jos sulla on, niin miksi? Mitä on tapahtunut sun shaverilla alun perin? Siis mä itse tarviin kyllä shaverin, mutta Tuma on karvanen. Oot sä karvanen uusi mies? Mä en tiedä miksi on. Kuka sä oot? Mä en voi mennä uudelleen. Kuka sä oot? Mä Janne. Janne, mahtava Janne. Ootteks te, mikä on teidän niinku status? Harjoitellaan parisuhdetta. Harjoittelette parisuhdetta? Ai että miten hieno. Kauan tuotta harjoitellut sitä? 3 vuotta. 3 vuotta. Voi sanoa, nyt kannattaa kyllä ryhtyä niin kuin, enää ei riitä harjoitteluun. Nyt pitää tehdä asioita niin kuin, hommaa paksuksi tai hommaa paksuksi tai laitetaan put a ring on it, niin kuin junnut sanoo. Se on meillä on jo 5 lasta. Onko se 5 lasta? 3 vuodessa? Mitä vittu? Mitä helvettiä? Kumpi on astunut valmiiseen pöytään? Kumpi? Kummatkin. Eli siis edellisissä parisuhteista sitten on yhteensä 5. God damn, no ei mikä, harjoitelkaa lisää, ei oo mitään hänää. Tää on iso temmelys. Muutio erikseen. Mitä? Muutio erikseen. Siis ootteko te muuttanut nyt erikseen? Vuosi sitten. Mut siis te ootte tullut 3 vuotta yhdessä, mut sitten vuosi sitten sä muutit erikseen.
Ja sit ootte vielä kuitenkin yhdessä. Ja vittu miten ihanaa toi on. Tosi. Eiks oo? Silleen teillä on niinku oma elämä, mut silti niinku teillä toisenne. Et sit jos niinku ei tärppää, niin sit niinku yöelämä. Se on 200 metriä välissä. Se on 200 metriä, se on kyllähän liian pitkä matka oikeesti. Ei kukaan jätkä. Onks on aika hyvä? On. Ja mä aina yöllä silleen, nää vittu seison. Kyllä mä 200 metriä pystyn kävellä muna pystys. Ei tarvitsisi peittää sitä sanaa. Tää on käpylä, kaikki tietää kuitenkin. Facebookissa lukee. Ja mä oon yksi tyyppi, joka laittaa silleen, käykö tämä laturiksi? Laitat kuvaa sun kullista silleen. Voinko tää olla sun mini USB? Siis mä oon pahoillani siitä, että sä oot niinku... Mietinkään hän niinku pelastaa meitä ja sit tulee tänne. Ja sit kuulee, kun mä sanon sun juttuun minuun. Ai vittu! Mitä sä teet työssä siellä? No, mä oon ihan koodihuora. Sä oot koodihuora? Niin, alan termejä. Mitä? Alan termejä. Niin, siis koodihuora. Koodihuora? Tää ei niinku yhtään niin paranna tätä sun asemaa. Janne, mitä helvettiä? Onks tää ketään ihmistä, joka tekee niinku farmaseutin lisäksi ketään niinku oikeeta duunia? Sinä, mitä sä teet? Sairaanhoitaja. Sä oot sairaanhoitaja. Annetaan sille kunnon aplodit. Sairaanhoitaja. Mahtavaa. Missä sä oot sairaanhoitajana? Uudessa lastensairaalassa. Anne Bernerin. Kätyri. No, niin sinä just kuitenkin kuristatte niitä lapsia, että säästätte. En mä tiedä, missä mä sanon tuon ääneen, että te kuristaa niitä, jätätte vaan niitä polttuun. Aika pahasti sanottu kyllä. Twiittaat se koko ajan, mitä mä sanon. Se on Twitterin auki sinne, että nyt Ali Jahanginen sanoi, että polttaa lapsia. Oot sä niinku ihan sairaan? Oot sä niinku erikoissairaanhoitaja vai ihan niinku perus? Ihan niinku normi? Siis ihan sairaan, ei nykyään enää tää erikoissairaanhoitaja. Ai ei oo enää mitään erikoissairaanhoitajia enää? Okei, okay, kaikki saa pelata nykyään. Oli ihan sairaanhoitajatutkintoa. Ah okei, okay. No sano jo. Se oli ihan vanhaa, että tämmönen, että sä erikoistuit terveydenhoitajaksi tai johon. Niin, nykyään se on kaikki pelkkää yhtä harmaata kasaa. Niin, sit sä voit työssä erikoistua. Okei, okay, siisti. Okei. Okay. Oot sä nähnyt korona? Ootko nähnyt sitä? Ilmielämänä. Lapset ei, en oo itse, lapset ei paljon sairasta. Lapset ei sairasta sitä? Niin, vittu, mä oon kyllä, tiiätsä, musta vähän tuntuu, että... Työkaveri sairasti. Työkaveri sairasti? Joo. Okei. Okay. Mut ei lapset. Ei. Lapset ei sairasta sitä, ei. Joo. Uff, mä en kyllä nyt yhtään luota tohon. Niin. Et mä käytän edes maskia töissä. Sä et käytä maskia töissä? Voisit käyttää edes nyt. Mä oon mukana. Mieti oikeesti toi koodihuora käyttää kuitenkin. Et se ei sun lähellä olekin sairaat ihmisiä. Teet sä koko töitä? Joo. Joo, okei. Okay. Siisti. Sä tiedät aina 200 metrin päässä kadun vaan siihen. Siellä se on taas. Se on. Missä firmassa sä oot? Semmoista pienessä lafkassa. Pieni lafka. Ette te tiedä. Mistä sä voit tietää? Se itse asiassa teki ton sairaalan. Mitä? Teit se? Se teki sen sairaalan kyllä, mutta tuota. Sen uuden lasten sairaalan. Eli mikä firma? Ette tiedä. Miksi sä keitit teille mua? Mä tykkään siitä asenteesta, että se miehänelle tuli yhtäkkiä. Mä oltiin äsken, mä olin se tyyppi, joka kutsui sun munahan mini-USB-ksi! Et sä voi enää teititellä mua tässä vaiheessa. Ei tää on mikään semmonen juttu. Mä oon tehnyt 3 lasta, mun itseluottamus kestää. Sun itseluottamus kestää 3 lapsen jälkeen. Mullakin on 3 lasta, ei mulla mitään itseluottamusta. Aina kun mä katson niitä lapsia, mä oon siitä, miksi minä? No, miten vanha sun, mikä on nuorin maine teidän tuota? Niin, ja miten vanha? 6-vuotias ja vanhin? Mä oon 15. 15? Okei. Okay. Sä et kyllä näytä siltä, että se olisi 15-vuotias. Mä, I heard that laugh. Niin, ei mut oikeesti. Miten vanha sä olit, kun sä olit tota, sä olit ekan? 29. Siis mitä vittu, oot sä 45? Joo. Fuck, ja mä oon säilynyt hyvin. Sinä sit toi saatana suppilauta. Vittu suppihuoro. Suppihuoro ja koodihuoro. Te voitte yhdessä perustaa pornoleffa yrityksen. Toinen voi koodaa ja toinen voi uida. Mitä vittu?
Täällä on sairaanhoitaja ja farmaseutti, teillä ei ole mitään ongelmaa. Kyllä viestinnästäkin vastaa tää yksi tyyppi. Tää oikeesti tulee hyvä. Noista tulee oikeesti hyvä. Joo, mahtavaa. Mä tiedän, että sä oot Malmin nuorisokahvilassa töissä. Tai siis et nuorissa, sä vedät sitä, eikö näin? Ai minä? Niin. Siis joo, Malmilla kyllä töissä, mutta nuorisokahvila. No sitäkin. Joo, mitä muuta sä teet? Mikko siis oli tuolla kertomassa niin, meille kaikki. Niin, toi. Mikko sanoi, että et juttele hänen kanssaan, sillä on huonosti asia. Kyllä, aina on huonosti niin. Asia. Malmin seurakunta. Malmin seurakunta? Fuck. Niinku, tää ei oo mikään vitsi edes. Mä olin siis sunnuntaina, mä olin Somposaunassa. Onks joku käynyt Somposaunassa? Oletko käynyt? Somposaunassa, ihan mahtava paikka. Siis se on semmonen niinku, siis se on Somposaunassa. Mitä? Joo, mutta siis se on semmoista, tiedätkö, minkä takia meillä on rakennusmääräyksiä ylipäätään olemassa. Sopasauna on täydellinen esimerkki siitä, että miksi meidän kannattaa olla kaupunkisuunnittelu, koska siellä on aina joku kyrpä, joka on siellä, mitä vittu tee omani, saatana! Ja Sopasauna on semmoinen paikka, että jotkut tyypit päätti, että ne haluaa, mutta se on oikeasti tosi hyvä paikka, se on yhteisöiden paikka. Se on siis 3 saunaa, 24 tuntia auki, kuka tahansa voi mennä sinne. Sinne pitää viedä vaan välillä vettä ja puita ja sitten se on ilmainen. Se on tosi kalliomainen juttu, tietikö? Et sille, meillä kaikilla on oikeus saunoa. Sille, vittu vielä merenrannalla, Sompasaaressa. Et sille viereen rakennetaan miljoonia euroja kämppiä, ja sit se niinku tyypit, jotka ostaa niitä miljoonia euroja kämppiä, joutuu katsoa, että se puliokkaa nyt perseitä. Tuli ikään uimassa perse paljaan, ja kato tätä, mulla ei ole kämppää, mutta mä näytän sulle mun persereikään. Niinku sillä periaatteella, niin mä olin siis siellä nyt sunnuntaina, ja sitten mulla oli mun kaveri mukana. Nyt tää menee vähän henkilökohtaisesti, mutta mulla oli parisuhde kriisi siinä päivänä. Mä juttelin tästä mun kaverin kanssa siinä. Mä juteltiin englanniksi siinä. Ja sit siellä on 3 saunaa siellä Somposaunassa. Siellä on semmonen mietosauna ja sit siellä on semmonen vähän kuumempi ja sit siellä on erittäin kuuma sauna. Ja me istuttiin siinä erittäin kuumassa saunassa. Ja sit siihen sisään kävelee semmonen tyyppi, joka kuuli tästä meidän keskustelusta englanniksi. Ja sitten meidän lisäksi oli, siis minä mun kaveri, sit oli tää äijä, joka kävi sen sisään, ja sit oli vielä 4 tyyppi, se oli semmonen nainen, joka istui siinä. Sit se sanoi sille naiselle se mies, että no niin, näytetään noille, että miten saunotaan. Nyt se mitä tää tyyppi ei tiennyt, on siis se, että mä oon siis ollut 18-vuotiaana saunomisen mestaruuskisoissa. Ja mulla on palannut päänahka. Siis silleen niinku, se oli oikeesti niin paha, mä en tajunnut edes se palo. Mä saunon siis tosi kuumassa saunassa. Ja sit mä katoin vaan sitä tyyppiä, mä olin silleen, että no heitä sitten. Et saat istua vähän aikaa, jos sä haluat opettaa meille. Sit se oli silleen, sit se alkoi heittää sitä löylyä. Sit jossain vaiheessa oli silleen, että jos sulla on parisuhdeongelma, niin mä voin kyllä rukoilla sun puolesta. Ja mä olisin, että mitä? Ja sit se oikeesti, mä en voi keksiä tätä. Sit se sanoi, kyllä, minä olen tiedemies, jonka CIA on joskus halunnut kidnapata. Ja mä olin niinku, että okei. Okay. Sit se sanoi, että tiesitkö, että Sillanpää on pedofiili. Mä olisin, joo, mä tiedän sen. Mut kerro mulle jotain, mitä mä en tiedä. Sit se olisin, että mä osaan siunata sun avioliiton niin, että teille ei tuu ero. Ja siinä vaiheessa, kun tiedät, se tyyppi on ekaksi puhumassa jossain pedofilien salaliitosta ja sitten samaan aikaan sanoo, että sä haluat siunata sut sen jälkeen, kun se on yrittänyt tiedät, opettaa sulle saunassa jotain ja te olette kaikki nakuna siellä, niin mä olin silleen, no vittu, siunaa sitten! Niin se laittoi sen käden mun olkapäälle, sit se oli silleen, että rakas Jumala, siunaa tätä miestä. Hän ja vaimonsa eivät saa erota. Sillä ainoat, jotka kärsivät, ovat lapset. Hänellä saattaa olla syntisiä ajatuksia, mutta pese tuo väri sen ihosta. Ja mä olin kuin, mitä vittua? Sitten mä olin tietysti se kauhean, mä olin, kun se tyyppi vaan jatkoi ja jatkoi sitä siunaamista. Sitten mä aloin tietysti kunnolla heittää sitä löylyä sinne. Sitten jossain vaiheessa olin silleen, taitaa olla saatana talossa. Ja mä olin siinä, että onks sun kaikki hyvin, sit se on se, tältä varmaan kiilastuli tuu. Sit se makas sen vitun lattialla ja yritti, että se ryömii sit pois, mut kun se sauna on niin kuuma, että jos sä liikut, se sattuu. Niin se kääntyi. Ja se oli siellä, ai, nyt on liian kuuma. Ja sit
pois, mut se ei voinut, kun se oli niin vitu kuuma se sauna. Ja sit mä mietin, että onks, niinku, onks tää nyt tässä? Ja mä menin kotiin. Ja aamulla kun mun vaimo heräs, mä olisin, että ehkä musta vähän tuntuu, että meillä on vielä joku tsemi. Sit se oli silleen, että joo, mäkin heräsin joskus yöllä ja mietin silleen, että meidän kannattaa ehkä miettiä uudestaan, että lapset kärsii. Mä olisin, mitä vittu? Se tyyppi saattoi oikeesti olla jumala oikein, siis ei sitä tiedä. Kertoi mulle kaikista pedofiiliringeistä ja tällaista. Se oli mieletön tyyppi. Kertoi ihan salaliitosta. Mä en tiedä, missä vaiheessa kannattaa lähteä, kun tajutaan, että ihminen puhuu salaliitosta. Missä vaiheessa te lähette? Oletteko te ikinä ollut semmoisessa keskustelussa, joka lähtee normaalisti, siis yhtäkkiä sä oot silleen, okei. Okay. No niin, missä vaiheessa lähtisit? Miten mä alkoin psykoosi otan tuon töihin? Sä oot osun psykoosi, niin sä et edes voi lähteä. Sä voit laittaa vaan se tyypit, et se... Onko se pakkopaita himas? Vittu olisi siistiä, että mikro USB muna tuli sen pakkopaita käydä sillä. Haluatko kuulla muut salaliittoja? Ai vittu, seksi pakkopainossa. Sitä pitäisikö kokeilla? Mistä se kelaa, kun tuut, joku, jolta menet niille, että nyt se on pakkopainossa sillä. No niin, suu auki. Mitä? Hei, en minä tiedä! Millainen ihminen ylipäätään edes miettii, että seksin aikana voisi käyttää pakkopaitaa? Ai ai. Jossain vaiheessa pitää vaan tajuta lähteä pois niistä tilanteista oikeesti näistä. Ja sit kun mä oon vielä tän näköinen, niin mä en voi olla kaikissa salaliittojutuissa edes mukana. Ihan oikeesti, mä en voi kuunnella ensin kaikki. Mä olin siis muutama viikko sitten eräs podcastissa, siellä oli semmoset pari semmoista Jannu, jotka veti sitä podcastia, se oli kuin Level-niminen, Leveli. Ja sitten se oli muuten ihan niin kuin normaali. Me juteltiin kaiken näköisistä asioista. Ja sitten jossain vaiheessa, niin kuin, varmaan oli mennyt kuin 2 tuntia, että tämä oli siis live-striimi YouTubessa. Niin sitten niistä toisista oli tälleen, että mitä mieltä jäbä on näistä juutalaisten niin kuin valta-asemasta? Mä olin silleen, että mistä? Se oli silleen, kyllä sä tiedät, nämä juutalaiset, jotka hallitsee kaikki rahaa sieltä maailmassa. Mä olin silleen, että kenestä me puhutaan? Kyllä sä tiedät, saatana! Ja vitu juutalaiset! Mä olisin, että en tiedä, voisit sen selventää. Ja tää on yleensä se väärä vastaus. Koska yleensä sun pitää olla siinä, että voidaanko mä lopettaa tää juttu? Mut sit tästä 3 minuuttia myöhemmin mä olin oikeesti semmosessa keskustelussa sen tyypin kanssa, missä mä olin silleen, että tajut sä, että sä oot tyhmä. Sit kun nykyään tää keskustelu menee sillä tavalla, että jos sä sanot jollekin ihmiselle, että ymmärrät, että sä oot tyhmä. Se on silleen, että miksi sä yrität vaientaa mua? Silleen niinku, en mä yritä vaientaa sua, mutta kun sä sanot, että juutalaisilla on semmoinen salaliitto, jossa on tietysti muutama ihminen, joka hallitsee kaiken. Niinku maapallossa. Ja sit sä haluat, että mä en kutsu sua tyhmäksi. Joo, kyllä mulla on niinku, mä pystyn todistamaan sen sulle. Ja sit sama hengensävy, se on silleen, että joo, ja tiesit sä, että maapallo on litteen. Mä olisin, että fuck! Päästäkää mut pois täältä, mut kun ei voi lähteä. Mistä vaiheessa Janne lähtis pois? Sä et varmaan ees joudu tollasiin tilanteisiin. Niin. Niin. Eikö se ollut silleen, että mitä sulle, että fiksu ei joudu niihin tilanteisiin, mitkä viisas välttää? Mitä se niin? Fiksu ei joudu niihin tilanteisiin, mitkä viisas välttää. Niin. Se on vanha viisaus. Vanha viisaus. Niin. Kiitti vitusta. Kutsut sä mua tyhjää? Vitu mikromuna. Nyt mä laitan sun pakko panna sun munalle saan. Yritä sitten panna 200 metrin päälle. Se ei joudu niihin tilanteisiin, ja niin, fiksu, okei, mitkä viisas pystyy välttämään, okei, no sitten joo, okei, alright, mä en, joo. Mut joka, kun ei ikinä tiedä, kun nykyään kun kaikilla ihmisillä on niin paljon kuulemaa informaatiota, ja sit kun mitään informaatiota ei saa niinku silleen kyseenalaistaa, koska se on netissä. Niin sit sä oot silleen yhtäkkiä se, että mitä vittua tässä tapahtuu. On tosi vaikeeta. Koska mä yritän niinku nyt, ja sit kun, teet se, ja sit kun mä täysin sellasen jutun, että kun, niin lapsilla on koko ajan. Onks, teillä oli lapsia ihan 15-vuotiaa, siis näin. Niin mitä paljon sä tiedät, mitä kaikkea sä katsoo YouTubesta? En mä tiedä. Mä haluan tiedä. Niin, mutta sun pitää tietää. Kato, kun aikoinaan oli yhtenäiskulttuuri, tiedätkö? Kaikki katsoi samaan aikaan, kun Vesa-Matti Loiri veti, että jossain... Niin kuin kaikki ties. Sun vanhemmat ties tasa tarkalleen, mitä sä katsoit telkkarista. Sen takia niin sun päähän ei kukaan ehtinyt iskostaa semmoista ajatusta siitä, että maapallo saattaa olla litte. Ja sitten, että sen jälkeen sä et ehtinyt katsoa 17 videota, jossa niin kuin todistetaan se, että maapallo on litteen. Koska kukaan ei ole käynyt niin ylhäällä, tai ne, jotka on käynyt, niin ei oikeasti ole käynyt, koska se on salaliitto sua vastaan. Sitten yhtäkkiä sä tulet himaan, jos sun 15-vuotias poika on silleen, isi hei,
tässä pedofiilit, pedofiilijuutalaiset on tämän maapallon valtiaita. Ja me haluamme olla tässä. Sitten se on sellaisessa tilanteessa, että ei rakas, ei, tämä ei mennyt nähdä suuntaan. Koska mulla on tällä hetkellä siis 2-vuotias tyttö, joka katsoo YouTubea. Ihan silleen niinku, niin! Siis se katsoo... Mut katsoksä siinä vieressä koko ajan, että niinku... No pakkohan mun on kattoo! No 2-vuotias, joku 15. Joo, mut siis pitää katsoa sitä 15-vuotiaastikin, koska siis ei haittaa, jos se katsoo pornoa, koska me kaikki tiedetään, että porno vaan kasvattaa niinku mielialaa, tietsä. Se on silleen, että aah okei, mun päälle voi kustaa myöskin, tietsä. Siis, siinä ei oo mitään väärää, jos se katsoo pornoa, koska missään vaiheessa niinku pornon keskellä niinku ei tuit silleen, että tyyppi panee, ja sit yhtäkkiä on silleen, että hei, tietsä, maapallo on litteen. Sellaista tapausta ei tuu! Sellaista ei tapahdu! Sen takia pitää olla varovainen! Niin se 2-vuotias ei silloin mitään... No okei, okay, silloin on semmosia juttuja, että väli, jotkut on niin ladannut YouTubeen täyteen, tiedät semmosia juttuja, että... Anteeksi, korona. Niin, ei ollut korona. Mä menen huomenna karanteeniin vasta, ei hätää. Mun puhelin on ainakaan ilmoittanut, mulla olisi ollut se. Eikö tää koronavilku juttu on siis siinä, että se puhelin ilmoittaa, jos sulla on korona? Joo. Okei. Okay. Onks mun korona? Ei oo korona, hyvä. Niin tota, niin siis se. Miks mä olin sanomassa? Mitä mä olin sanomassa? Niin, se 2-vuotias. Se kattoo niitä YouTube-juttuja, mutta aina väli pitää katsoa, koska sieltä tulee tietysti semmosia kaapo. Että se on niinku kaapo suomeksi, mutta siinä on joku toinen juttu siinä edessä, mikä on joku merkki siis siitä, että se ei olekaan se alkuperäinen kaapo suomeksi, vaan se on joku random jävä on ottanut sen, ja sit yhtäkkiä se kaapo sen sijaan, että se puhuis normaalisti, se alkaa kiroilee. Sä tiedän. Tai sitten, että 6-vuotias ei enää katso mitään kaapua, niin, vaan se haluaa katsoa näitä tubetteja. Niin, sekään ei haittaa oikeesti. Mä oon kattonut niitä tubetteja. Niin, se on ihan fine. Mitä ne tekee? Siis, tiedätkö, niin kuin... Joo, mutta kun mieti oikeesti millainen elämä niillä on, siis nää tubettajat, mitä niillä on kaiken silleen, että tänään syödään koko Hesburgerin niin kuin menuun. Sitten vetää se Hesen menuun ja se mun lapset on tyytyväisiä. Ja mä mietin silleen, että no paljon parempihan toi on kuin se, että ne katsoo taas penespeliä, tiedätkö, missä tyyppi pompottaa jotain vitun palloa aamusta iltaan ja sitten pene yrittää panna niitä mimmejä, mitkä siellä on. Niin kuin ne ei opi seksuaalista häirintää sentään, niin on tää Jaakko Parkkalin, joka on silleen, tänään kokeillaan julkiksi ja niin erikoismakuja. Sinä kokeilee. Kellekään ei tapahdu mitään pahaa tässä. Mut ne on ihan hyviä. Mä olin siis nyt viikonloppuna YouTube-gaalassa. Se oli ihan kiva. Tunsin itteni. Siis siellä oli semmonen gaala. Mä oon ollut aika monessa gaalassa. Mä oon aina ollut tietenkin niitä nuorempien joukossa. Koska tietenkin taas perinteistä mediaa, niin sit siellä on tietysti aika vanhoja. Ne kaikki muut ihmiset on tosi vanhoja. Tietenkin ne on niinku tyyliin 40 ja yli. Niin, mä oon 39. Niin, mut nyt kun mä olin siellä, niin ne oli kaikki jotain, tiiätsä, 16-25. Ja sit niillä oli satoja tuhansia seuraajia. Yhdenkin tyypillä oli 1,5 miljoonaa seuraajaa. Se tekee englanniksi videoita. Mä katsoin sitä, mä olisin, et eiks kukaan oo ikinä sanonut sulle, että sä oot vittu Suomessa ja susta eiks vois tulla mitään. Niin, tiiätsä, eiks kukaan ollut rikkonut se unelmia, kun se oli pieni? Ei. Ei, koska sillä ei ollut samanlaista kasvatusta kuin meillä. Et me katsottiin telkkarista, kun tehtykö Vesa-Matti Loiri on silleen... Mitä se... Niin voi saa minkäkin kohtauksen, tietenkin. Se oli vähän erilaista. Koska mun yhtenäiskulttuuri on taas ollut erilainen. Oliko siellä, mitä vanha sä olit, kun sä muutit Suomeen? 10. Mäkin olin 10, kun muutin Suomeen. Aika usein niinku, joo. Aika useimmat muutin. Melkein kaikille pakolaisille on silleen, että milloin sä oot sun muuttanut Suomeen? Kun mä olin 10, se on ihan hyvä aika muuttaa. Silloin mun vanhemmat oli siellä, nyt lähdetään vittuun ja mä olin 10. Onko synkisynttärit ensimmäistä? Ei, mutta jotkut saattaa tietää. Siis mun synttärit ei ole ensimmäistä. Ne on 6.6. Mutta tota, kävi, siis mä luulin. Mä, onko? Onko sun toinen lapsi syntynyt 1.1. vai? Ei, toinen toista. Toinen toista? Ah, mä ajattelin, että sulla joku sun lapsista on pakolainen. Siis se, minkä takia hän kysyy tämän, mä en tiedä, tiedätkö... Niin, mutta mitä kohta on? Mutta siis se, minkä takia hän kysyy tämän, tiedätkö, minkä takia se 1.1. on? Ei, siis 1.1. on pakolaisten syntymäpäivä Suomessa, koska jos sä tulit Suomeen, aikoinaan oli, mutta aikoinaan kun tulit Suomeen, niin tota, jos sulla ei ollut syntymätodistusta mukana, ja sä et voinut todistaa, minä päivänä sä oot syntynyt, niin sitten kysyy, että ootko syntynyt alkuvuodesta vai loppuvuodesta. Jos sä oot syntynyt alkuvuodesta, niin se oli 1.1. Ja sitten myöhemmin tuli, että jos sä oot syntynyt loppuvuodesta, niin sit se on 1.6. Sen takia, kun mulla pakolaisella on niin 1.6. Niin, tai 1.1. Sitä kutsutaan aina, kun
niin kun tulee uusi vuosi, niin ensimmäisenä me toivotan mun kaikille pakolaisfrendejä, että hei, hyvää syntymäpäivää. Sitten vasta sen jälkeen mä olisin, että kaikille suomalaisille oikein hyvää uutta vuotta. Onko tämä vuosi parempi? Niin se on vähän erilaista. Mihin mä jäin? Mulla oli joku ajatus. Janne. Kaapo. Kaapo. Siellä kesken. Vittu sä oot jäljessä! Se meni jo kauan aikaa sitten, Janne! Keskity saatana! Tätä miettii vieläkin kylpäänsä, joka on pakkopainossa. Mitä? Ei se jäänyt kesken! Keskity, hyvä mies! Se koko juttu siinä Kaapossa oli se, että on jotkut on keksinyt niitä koko vittu saatana! Mä ymmärrän, miksi sä muutit pois vuosi sitten! Mä ymmärrän! Hän varmaan vieläkin luulee, että olette yhdessä tietysti. Kyllähän me asutaan yhdessä, miten niin? Miten niin? Sillä on vaan oma kämpä, me asutaan yhdessä. Miten helvetissä on voinut olla mukana rakentamassa lastensairaalalle jotain, saatana! Keskity, Janne, perkele! Kolme lasta! Kolme! Se vie vähän voimat. Kyllä mä ymmärrän. 15-vuotias siellä saatan rukkaa aamustilta. Sun lapset siellä myöskin. Mitä vittuu nekin ruukkaa sen kanssa sun nuori? Tää on hyvin erikoinen keikka. Mä oon hyvin pahoillani siitä, että sä päätit, tiedätkö, näin tällaisen päivän jälkeen niin kuin tulla tänne rentoutumaan, mutta sitten sä joudutkin meidän kanssa tällaiseen hyvin erilaiseen iltaan. Ja se, mitä sulle jää tästä käteen, on siis se, että kun sä menet kotiin ja siellä on sun mies ja ne koirat ja sitten ne lapset ja sitten ne kysyvät, missä äiti on ollut, ja sä oot silleen, ja sitten kun, että juutalaiset valtaa maailmaa. Maapallo. Mitä? Se mitä mä olin sanomassa on siis se, että mulla on ihan täysin erilainen yhtenäinen. Siis mä vasta nyt tajusin, mikä on yhtenäiskulttuuri. Siis muutama viikko sitten mä vasta tajusin. Siis mä oon antanut haastatteluja liittyen siis siihen, mikä on, että onko Suomessa yhtenäiskulttuuri siis hävinnyt. Mä oon siis antanut siihen liittyen haastatteluja vasta viime viikolla, pari viikkoa sitten mä täysin, mikä se on. Ja kun mä juttelin mun kaverin kanssa ja sit se oli silleen, että joo, kyllähän muistaa, että aikoinaan katsoin. Ne katsoi kaikki sitä samaa ohjelmaa joka ilta. Ja koko Suomi siis katsoi samaa televisio-ohjelmaa, kun oli muutama kanava vaan. Muistitko? Kaksi. Niin. Sitten kun mä tultiin Suomeen, sit oli, minä vuonna sä oot tullut? 2001. Vittu, sotahan oli päättynyt jo silloin. Mä oon, mitä sä lähit pakoon? Saatana talouspakolainen. Ja mä oon tullut vielä omalla saatana passilla ja sen moi. Mä tulin yli. Ei. 2001. Ennen vai jälkeen syyskuun 11. Tuli juhannukseksi ja jäin sit siellä. Tulit juhannukseksi. Mä rakastan tuota asennetta. Ja mä vituttaa asun Suomessa. Mä tulin juhannukseksi. Välillä. Se on mennyt vähän erilainen yhtenäiskulttuuri. Tai siis mulla on niinku semmoinen ajatus siitä yhtenäiskulttuurista. Mä oon vasta täysin mikä se on. Et kaikki on vaan kattonut Spede Pasasta ja Vesa-Matti Loiria. Ja sit se on ollut tietysti muutama näyttelijä, jotka on tehnyt kaiken. Ja nyt meillä ei oo enää sitä. Ja osittain ehkä se on johtanut siihen, että porukka lähtee vähän niinku ahdistaa. Ei oikein osaa löytää itseään mistään. Mutta ei tää niinku, salaliittojuttu ollenkaan niinku auta tätä. Sillä mulla on niinku hyvä ystävä, mun erittäin hyvä ystävä. Mulla on siis lapsuuden kaveri. Mulla on siis vieläkin mun paras kaveri. Niin se on hurahtanut näihin juttuihin ihan täysillä. Sekin on siis ihan niinku, mä en niinku edes tajua enää sitä. Ja sekin puhuu mulle yks. Se oli vaan silleen tälleen, että se niinku... Se tuli mun yks päivä, se oli silleen, oot sä ikinä kattoo homopornoa? Mä oon silleen, joo. Sitten se oli silleen, se on portti homouteen. Mä olisin, miten? Se oli silleen, kerran kun kattoo, niin sitten tekee mieli kattoo uudestaan. Mä olisin, ei tullut mulla ollenkaan. Sitten se olisi, että kyllä on, mä olisin, että rauhoitu. Voi olla, että sulla on herännyt tällaisia ajatuksia, niin ehkä sulla on se, mä en ole homo, älä sano, mä homo, vaan se en mä sanonut, että sä oot. Rauhoitu. Ei se pystynyt ymmärtämään sitä. Joo.
Se on. Salaliitot menee. En mä tiedä, siis mä en oikeesti tiedä mikä on selvä, että tulee niinku munkin lapset. Ja mun poika meni nyt kouluun. Ekalle luokalle. Mun tytär on nyt kolmannen luokalle, mun poika meni ekalle luokalle. Hieman haastavaa, hieman erilaista. Mun poika on aika herkkä tyyppi. Mä pelkästään, tai siis mä, tällä viikolla tuli vähän, itse viime viikolla oli jo vähän semmoista, että se oli silleen, että hän haluaa mennä kouluun. Ja häntä kiusataan, ja sitten mä olisin, kuka sua kiusaa, ja sitten oikein vittunut sanoa, ja tänään mä menin sen kanssa. Aamulla mä kävin hänen kanssaan sitten kouluun. Mä ajattelin, että ok, että eilen hänen äitinsä käveli ja sanoi, että hän ei uskaltanut mennä pihalle yksin ja niin poispäin. Sanoin, että mä menin nyt. Ja sitten mä kävelin, mä kiinnitin huomiota siihen, että miten hän käyttäytyy. Ja sitten mä sanoin hänelle, että meen vaan tuonne pihalle, että iskä seuraa sua tässä, että mä en lähde mihinkään. Ja sitten mä huomasin, että hän lähti kävelemään. Sitten sieltä tuli yksi semmoinen poika. Ja sitten mä huomasin, että mun pojan elkeet muuttui täysin. Ja mä huomasin, että, toi on semmoinen poika nähtävästi, joka kiusaa mun poikaa. Ja sitten tai kiusaa. En mä tiedä, mitä se on tehnyt. Mut mä oletin, että se kiusaa. Ja sitten mä olisin mun pojalle sanonut hänelle, että pelkäät sä tota poikaa. Sitten se oli sit kyllä, mutta minkä takia. Sitten se sanoi mulle, että mitä hän on tehnyt. Se oli siis osoitellut häntä ja nauranut mun pojalle. Sitten mä olisin, että okei, ei hätää. Ja sitten kun mun pojan luokka meni sisään, niin tämän pojan luokka jäi vielä ulos. Ja sitten mä menin sen pojan luokse. Ja se poika säikähti kyllä aika pahasti, koska mä huusin silleen, että vittu mä tapan sut! En mä saanut sitä tolle, mutta mulla ei sieltä semmonen asenne sisällä. Mulla ei sieltä asenne semmonen sisällä, että se on rai saratana, mä tapan ton pikkupoja. Mut sit mä kävelin, että se on hymy naama sille. Kyllä sä tiedät, mä en, kun hän tulee himaa kännistä jotain sille yrittää panna. Ja... sit sä oot se, että missä meidän pakkopaita on? Teet semmonen fiilis. Sä tiedät, mitä hän on mielessä, mutta se ei näy päällisin puolin. Niin mulla oli vähän semmoinen ajatus. Sitten mä menin sen luokse, mä katsoin häntä silmiin, mä olin silleen, että mä oon Vili Viskä. Sitten se sanoi, että mä tiedän. Ja mä tiedän, mitä sä oot tehnyt. Sitten se oli silleen, mä olin silleen, että mä en halua enää ikinä, että sä teet tollasta. Sitten se sanoi, että okei. Okay. Mä sanoin, mun poika tarvitsee enemmän kavereita kuin vihamiehiä. Ymmärrät sä? Sitten se sanoi, että joo. Ja sitten mä lähdin siitä tilanteesta pois. Ja sit kävi ilmi, että se ei ollut se poika. Nyt siellä on joku poika, joka pelkää mua ihan pitusti. Ja se vitu kylmä, kun kiusaa mun poikaa vieläkin silleen, oi ihan vapaana, vittu mä tapaan sen oikein. Mä huomen mennä silleen, joku päivä, tiedätkö, äiti, mitä, siis siellä koulussa on enemmän tyttöjä kuin poikia. Niin kuin joku päivä joku niistä pojista on kuitenkin se oikee. Yksi kerrallaan, tiedätkö, me tiputaan yhden kerran. Kaikista paras vaihtoehto. Kohme ei ollut rehtori puhuttanut. Vittu, se keskustelu tulee vielä hyvin. Mä haluan katsoa, miten kauan se jaksaisi jutella mukaan, kun mä olisin yhtä kiva. Kesken keskustelu, mä olisin ihan salettiin vaan se. Tiesitkö, että maapallon liitto. Sitten voisi katsoa, kauan se keskustelu kestää. Maapallon liittoja, jota johtaa juutalaiset homot. Ja ne pedofilia on kaiken. Miksi ei ikinä ole mitään tosiaan, että se iloisia salaliittoja? Sen mä haluaisin nähdä. Tietikö? Tiesitkö, että maailmaa johtaa kukkakauppia? Itse asiassa me ei tarvita kukkia ollenkaan, mutta meihin on iskostettu semmoinen kulttuuri, että aina pitää ostaa kukkia. Semmoinen on hyvä salaliitto, tietysti semmoinen joukko, että se on siinä niinku Björn Wahlroosin näköisiä äijiä, joilla on tietysti kukka- ja sidontakauppoja. Tietysti. Ne ei niinku alista sua, ne on vaan se, että ruusu. Se olisi kiva. Mutta ei niitä ole ikinä. Ne on just tämmöisiä UPM-10 kyrpiä, tietysti siinä. Nyt me suljemme koko vitu tehtaan. Jämsästä. Kuulitte sitä siitä? Vittu, se on kyllä hirveä asia. Tää voi, vaikka mulla ei ole duunia ollenkaan, niin kyllä mua nyt harmittaa, että kun sä et niin paperia ei ilkeä ja kohta duunia. Niin tää voi... Mitä? Onneksi sulla on joo. No niistä voisi tulla ihan sairaanhoitajia kyllä. Mutta emme tiedä paljon Jämsässä 451 vanhaa paperia ei jää sairaanhoitajina. Se ei ole hyvä vaihtoehto, tietysti se ei ole. Mä kävin siis, en mä tiedä, niin mä yritin niin ottaa siitä selville, että onko tässä mitään järkeä, että tällaiset ihmiset tekee tällaisia. Ja sit mä kävin katsoa Jämsän nettisivuja ja mä olin siellä, että no en mäkään pitäisi tehdä sitä kauan. Se on ihan hirveä paikka se Jämsä. Siellä on Himos. Niin.
Niin. Ei ole mitään muuta. Ei ole mitään muuta. Siellä on Himos ja paperitehdas. Mieluummin Himos oltais lakkautettu. Ihan oikeesti. Kyllä sä tiedät, Janne on joutunut pari kertaa firmakeikon käymään. Tulee takas silleen, että mä sain luumurtumaan ja klamydian. Samaan aikaan vai? Ei, kun mä sain klamydian rinteessä ja luumurtumaan sängyssä. Mitä sä oon tehnyt? Ei mitään, mä suksin vaan vittu. Kirjaimellisesti sen klamydialaiseen. Klamydia on kyllä sellainen juttu, että se kyllä tarttuu miehistä naisiin. Mä en pysty näkemään, että se naisi, jotka kävelee, niillä on klamydia, että se on valmiina miehille. Se on enemmän sellainen juttu, mitä miehet kuljettaa mukana, tietysti silleen, ahaa, esiin on haalla. Mulla ei oo, joten mulla ei voi olla. Semmoinen salaliitto olisi hyvä, tietysti silleen, että esiin hattuvat miehet valtaa maailmassa. Meillä on siis, ei mut siis sehän on jo näin. Salaliitto on jo olemassa. Mitä ihmettä? Tää on ollut ehkä niinku mielenkiintoisin keikka vittu pitkään aikaa. En tiedä miten tää on. Kauan mä oon ollut lavalla. Oisko tää ollut mitään järkevää? Mä oon ollut 38 minuuttia lavalla. Mitä järkevää mä oon saanut teidän mieleen? Tää on hieman erilainen kuin viime kerralla. Eikö se ole? Viime kerralla mulla oli sentään jotain vittu sanottavaa ihmisille. Tällä kertaa mulla ei ole mitään. Siis sun olisi pitänyt nähdä viimeksi tää oikeesti, niin kun siis sä olisit ollut ylpeä tästä yhteiskunnasta, jota sä oot yrittämässä auttaa. Mut ei, tällä kertaa tää on ihan erilainen. Mä oon puhunut sitä saatana mikro-USB-kyrmistä ja saatana salaliitoista puoli tuntia. Ja te ootte vaan nauran, mitä se kertoo teistä? Saatana suppilautamies oikeesti. Ei. Mä haluaisin lopettaa tän. Ihan vaan siis siihen, mä en niinku... Mä vietän aika paljon niin kuin aikaa mun 2-vuotiaan kanssa. Mikä on ollut ihan hyvä, mä oon oppinut olla isä. Se on oikeesti kiva. Heippa Jukka, kiitos kun olit. Mä oon oikeesti nyt oppinut viime aikoina ole enemmän isä. Mikä on ihan hyvä. Ja me lauletaan sen kanssa kaikki lauluja. Meillä on tällaisia lastenlauluja. Mä oon oppinut siis paljon lastenlauluja. Ja sit se mikä on mielenkiintoista, hän oppii tosi nopeasti siis eri kielillä. Siis sehän kuuntelee niinku... Kun sä laittaa tiiä, niin kun jonkun biisin, jonkun lastenlaulu soimaan YouTubesta suomeksi, niin sit ei mene kauan ennen kuin sama versio on englanniksi, espanjaksi, kiinaksi, italiaksi, tiiä, kaikki tällaisia. Tiiä, ootteks kuullut semmos kuin Baby Shark? Niin siis se osaa tiiä, tyyliin 10 eli kierran. Ei sit tietenkään osaa ääntää niitä, mut sit se on aina silleen Baby Shark, Baby Shark. Sit se vetää tiiä, sama juttu espanjaksi, tiiä, silleen, niinku, niin. Mikäs se olikaan? Huelo, blablabla. Se vetää, se on ihan tosi makeeta. Mut siis yks päivä mä kuuntelin sitä, sit se oli semmonen niinku, siis se laulu sitä mukana, ja se laulu yllättävän hyvin sen. Tietenkin, vaarilla on saari. Se oma saari on. Ja se oli pelottavaa. Se vetää kaikki muut silleen niinku, että blablabla, Vaarilla on saari, se oma saari on. Se veti se ihan täydellisesti. Mä olisin, mitä helvettiä? Sitten tuli semmoinen olo, että eihän mä voi niinku tän näköisenä olla, ei mun lapsi voi olla tän näköisen niinku isän kanssa tähän korona-aikaan. Sitten se mun lapsi on silleen, Vaarilla on saari, se oma saari on. Vaarilla on saari, se oma saari on. Ai ai Vaarilla, kaikilla ei ole saaria, mutta meidän Vaarilla oma saari on. Niin kuka vitu kyrpä on keksinyt tällaisen lastenlaulun alun perin? Millainen helvetin Björn Varus on laulanut omille lapsille? Ai ai Vaarilla, kaikilla ei ole saaria, mutta meidän Vaarilla oma saari on. Niin miksi sellainen laulu on olemassa? Suomessa! Vittu nöyryyden MM-kisat pitäisi järjestää täällä, ja meillä on yksi lastenlaulu, joka on siellä, ai ai vaari, ja kaikki niitä ihmettä. Ja sit se veti se ihan antaumuksella, tietysti kun 2-vuotias puhuu vähän suloisesti, mut sit jos se puhuu liian hyvin, niin se on vitun pelottavaa. Tuli semmonen olo, tietysti, että ne juutalaiset on saanut sen kiinni, asentanut sille jonkun, tietysti, chipin päähän, ja jumalauta, kyllä maailma on litteä, perkele!
että olitte tänään täällä. Te olitte mainio yleisö. Mä en tiedä, tuutko enää uudestaan. Ymmärrän täysin jo sen tulla. Ja ymmärrän sen, että jos sä sanot sun miehelle silleen, että sun kannattaa mennä sinne. Saattaa avartaa maailmaa. Ymmärrän siis täysin. Ja hei, mahtavaa oikeesti Bosnian mies. Kiva, kun sä olit täällä. Ja tota, seuraava kerran kun tuut, niin opettele vähän paremmin suomea. Vituttaa saatana tollaista. Jotka on asunut Suomessa kuitenkin aika kauan. Eivätkä osaa vielä täydellisesti puhua. Sä on mikään seksikäs suhu. Mä en tiedä, mistä se tulee. Seksikäs suklaa. Miksi sen nimi on seksikäs suklaa? Miksi? Miksi kutsuit tää seksikäs suklaa? Mä näin siis viikonloppu, jumalauta, se on lihon. Se näytti siitä, että seksikäs suklaa on syönyt Jani Toivola. Se oli iso kokoinen jätkä. Ai vittu. Mä lopetan. Tän tähän. Mut kiitos kaikille, jotka tulitte. Seuraava ilta on siis hetkinen. Kahden viikon päästä. Kiitos. Kiitos siitä, että muistit. Tuo on vitun pelottavaa kyllä nyt. Janne kahden viikon päästä näihin aikoihin sitten. Tiedät, missä hän on. Hän on mun keikalla saatava. Meikäläisin keikalla. Kautta. Ei mun just sisko sanoo tästä. Ai sun sisko sanoo, että se on tulossa tänne? Etkä? Mitä? Niin. Et kahden viikon päästä hän tulee tänne? Niin. No miksi sä oot tolleen niinku huolistunut? Mä tykkään siitä, että sä oot jo nyt luovuttanut siitä. Voi vittu, kahden viikon päästä mä oon taas täällä. Mut hei, mieti miten erilainen oli viime keikka ja tämä keikka. Mieti miten hieno. Hei muuten, jos sä haluat tietää millainen se edellinen keikka oli, se oli oikeesti helvetin hyvä keikka. Siinä oli asioita. Mä puhuin Black Lives Matterista. Mä puhuin niinku meidän yhteiskuntaa vaivaavasta huumeongelmasta. Se ei ollut tällainen. Ja se näkyy, se on YouTubessa. Ja mä lataan tämänkin itse Suomen YouTubeen. Ja saatte nähdä tämän sitten. Mutta tosiaan, kiitos teille kaikille, jotka olitte täällä, ja kahden viikon päästä nähdään. Moi!